Okei kaikki, nyt mä näytän mitä mä sain joululahjaksi. Ekana mä sain tällaisen Ninjago Legon. Se mä todellakin tykkään, sitten on toi. Sitten mä sain tällaisen. Sitten purkkaa. Purkan jälkeen mä sain tällaisia Mr. Beastin leluja. Uudet hanskat. Tällaiset pastakynät. Okei, mä en sano kyllä sanaa. Sitten mä sain pelikortteja. Sitten mä sain tällaisen toisen Ninjago Legon. Oota. Mä otan flashlightin äkki. Tällaisen. Sitten sain tällaisen. Sitten mä sain mustan pleikkaohjaimen, mikä on tuolla.